elokuun 30. päivä. Henkilökultteja. Älköön siis kukaan kerskoko ihmisistä, sillä kaikki on teidän. Teidän on Paavali ja Apollos ja Keefas. Teidän on maailma ja nämä, elämä ja kuolema, nykyiset ja tulevaiset. Kaikki on teidän, mutta te olette Kristuksen ja Kristus on Jumala. Ensimmäinen korintolaiskirje 3:21-23. Paavali näpäytti typeriä korintolan uskovia sormille heidän kilpailu- ja puoluehenkilöllisyytesi takia. He kerskailivat johtajansa luonteista ja lahjoista, miten typerää ja epäpyhähengellistä Paavali kirjoitti Paavalin Apolloksen ja Keefan eroavaisuudet olivat rikastava lisä koko seurakunnalle, myös jokaiselle jäsenelle. Jos korintolaiset eivät pystyneet ymmärtämään tätä, he eivät edes olleet käsittäneet, mitä merkitsi kuulua Kristuksen ruumiiseen tai olla Pyhän Hengen temppeli. Tänään henkilökultti kukoistaa erityisesti tietyissä todellisen hengellisyyden puuttumisesta seurakunnasta. Jos syyllistymme siihen, vaellamme ihmisten tavoin. Ensimmäinen korintolaiskirje 3:3. Sama koskee eri seurakuntien välisiä ristiriitoja, seurakuntien työntekijöiden paimenten välisiä riitoja, jos emme käsittäneet edes osan niistä, mitä Kristuksen ruumiisen kuuluminen merkitsee. Meidän tulisi kiittää Jumalaa toinen toisistamme ja siitä lahjojen ja tehtävien moninaisuudesta, jotka Jumala antaa seurakunnalleen. Luotanko liikaa inhimilliseen johtajaan? Isä, suojele niitä, jotka ovat vaarassa joutua ihmisten rakentamalle jalustalle.